On maanantai. Leilalla on nuha ja kuumeta. Hän ei mene tänään kouluun. Leila nukkuu ja juo kuuma mehua. Ääni soita illalla Leilalle. Liling. No. Leila, miksi sinä olet pois koulusta? Missä sinä olet? Minä olen kotona. Minä olen sairas. Tuletko sinä huomenna kouluun? Minä lepaan vielä huomenna nahtan keskiviikkona. Oko pikaista mistä? Kiitos. You're so smart like mommy. I like making sound stories. Oh, here it is. Mikä päivä on? Maanantai. Tää. It's better enough that you have to write päivä on maanantai. You have to complete the sentence. But that's fine. Go ahead, the next one. Mikä Leilalla on? Leilalla on nuha ja kuumetta. Kuumetta. Mitä Leila juo? Mitä? Mehua. Is there a hot juice? Yeah, if you put it in micro. Oh. Mehua. Kuka soita Leilalle? Kuka? Anne. Soita illalla Leilalle. Milloin Leila menee kouluun? Keskiviikko. Nää. Hyvä. Very good. Good job.